Roads, they were quite magnificent. Jos oli kassulla tuo maaliin pääsy, ei onnistunut, niin ei ollut kaukana teille. No joo, vähän vaihetta puuttuu ja sitä sun päivänä. Muuten aika hieno oli Lahden tiestö ja teillä oli aika hyvää kisaa nimenomaan väännössä tuosta viimeisestä torjumipäivästä. Joo, täällä on ihan todella hieno tie ja hieno järjestelmä. Kaikki meni niin ihan ok ja niin kuin sanoin.